Tänään testataan, kuinka paljon sitä voimaa oikein löytyy, kun kokeillaan painonnosto ykkösmaksimia, tempauksen sekä työntöön. Sen päälle otetaan vielä bonuksena pari hupimaksimia päälle. Vuorossa on hieman erilainen jakso, ilman filttereitä, ilman musaa, pelkkää rauhoittavaa painojen kilinää. Nyt pitää saada lonkat auki, jos meinaa nostaa. Hyvä lämpö on erityisen tärkeä silloin, kun pitää nostaa isoja painoja. Huonokin päivä saa joskus käännettyä sillä, jos vetää vaan tarpeeksi hyvät lämmöt alle. Tän ala-asennonkaan mulla on aina eniten vaikeuksia, niin sitä pitäisi yrittää kunnon lämmittää. Pelkän tangon kanssa vielä siinä pysyy, mutta sitten kun siihen tulee rautaa, niin se on aina aika epävakaa ja meinaa dippaa eteen. Ettei muuta kuin aletaan rakentaa pikkuhiljaa. Mä en niinku tiedä, pitäisikö ton videolta, onko se tanko edes vai onko se vaan niinku se mun asento niin huono. Koska ei se, että jos mulla olisi perse takana, niin silloin se menisi eteen. Niinku noin. Nyt ei kyllä hyvältä näytä. Mut yleensä näissä on se juttu, että alkaa sit vasta kulkea, kun siinä on painoa. Painonnostossa jokainen toista pitäisi olla silleen hienon näköinen. Mä en olekaan painonnostaja. Heti parempi, eli lisärautaa. Se oli se vastaus. 90, tai semmoinen, mikä pitäisi olla suhteellisen helppo vielä raakana ottaa, eli ilman kyykkyä. Tämä yleensä kertoi vähän, että mihin asti tänään ollaan menossa. Easy. Seuraavana sitten markka, ja tämä onkin 10 kiloa siitä nykyisestä ennätyksestä, mikä on noin pari vuotta sitten tehty. Vähän meinas eteen jäädä. 105. Ei viit. Mä olin ihan lötkö siellä alla. Pitää ottaa musat korviin, sillä se parantaa keskittymistä. Joo. Ja prikat päälle, koska vanhoja enkkoja ei oteta. Se olisi kilon yli ennätykseen ja en ole yli 105 kyllä ottanut 2 vuoteen. Tämä on eka paino, minkä oikeasti haluaisin ottaakin. Niin oli ihan liikaa, vähän liikaa yrittämistä. Mun niinku, ei niinku, kyllä se veto riittää ihan hyvin. Se on vähän, siis tämänkin mä saan niinku vedetty tänne. Mä tunnen jo lähdössä, että mä oon siellä niinku takana, että mä en oo se tangon päällä. Tempaus ei tänään kulkenut, joten siirrytään työntöön. Se kulkee hyvin silloin, kun mä vedän
itteni vähän killiin. Jos mä vedän itteni vähän, silloin se napsahtaa, koska aina kun mä yritän näin, niin se on vähän edessä. Mutta silloin kun mä oon vähän vinos, niin tuntuu, että silloin se on stabiilisti. Työntö on aina vähän vähemmän tekninen kuin tempaus, niin se on jotenkin helppo ottaa silloin, kun ei ole ihan ykköspäivä. Toisaalta se vaatii vähän enemmän semmoista fiilistä, että saa niin kuin repästyä tarpeeksi kovaa se. 120, tämä pitäisi olla vielä suhteellisen kepossa. Ja niin kuin sinänsä, jos mä otan 3.5 tähän, sitten voi olla, ettei enää jaksa ottaa päälle. Mutta jos mä en ota 3.5, niin ei se 4.1 tuu, jos ei ole saanut yhtään fiilistä siihen raskaampaa. Mä voin ottaa 3.6, psykologinen kilo sinne. Niin sitten seuraava 5 korotus tulee kanssa. Mä olen nyt Hannalle samaa tapaa kuin sitä. Niin. Vähän se hannailet ja sitten se, että varmaan just se, että pikkasen liikaa jälkistyy käsi. Joo. Sitten ei pääse riittävän nopeasti. Joo. Luota, että se tulee sille jalalle. Onko se yksit vielä? Tarvii kyllä kohdalla. Joo. Yhden mä vielä otan. Se on vähän, se on aika paska. Mä en tiedä, miksi mä nyt uskalla vetää mun jaloilla yhtään. Et se heti niinku, sama, mikä kävisi tempauksessa, mä en niinku vetänyt enää jaloilla. Mä yritän niinku kompensoida jotenkin mun käsillä ja siitä ei ole niinku mitään hyötyä. Niin sit se menee semmoiseksi jäykäksi ja se on edessä. Ja se, niinku mä en pääse sinne alle, koska mulla on jäykät kädet, niin se ei. Ja sitten se veto tulee vähän niinku huonoa paikkaa. Ja tässäkin, kun ei tämä niinku, silleen raskas ole, ja ne jalat kyllä jaksaa se, että niinku, se on vaan jotenkin, mä en tajua, miksi tämä jotenkin nyt hannailee niin paljon. Se on siinä. Ehkä tähän on hyvä lopettaa.
veikkaan, ettei enää tulisi enempää. Mutta kato, tämän kokoinen PR. Eiku kaksi niitä. Kato, se on 1 kilo. 2 vuodessa. Joo, kliini tuli nyt niinku, kun tota, mä pidin se, kelasin vaan, että mä pidän se kliini lähellä, niin sit se tuli tonne hyvin ylös, niin sen sai työnnetty saman tien sieltä pohjalta, että sitä ei tarvinnut jäädä taistelemaan, niin et se on, et ei se sinänsä niinku, ei se sit voimasta ole kiinni vaan tekniikasta noin, et molemmat. Molemmat on ihan vaan tekniikkajuttu. Tätä seuraavaksi vähän hupimaksimeja. Ja hupimaksimeissa meillä olisi se paino leuanveto, 5 rep max. Pitää ottaa taululle uusi nimi. Tai vanha nimi, mutta uusi tulos. Täällä on meillä tämmönen enkkataulu. Siellä on 5 rep maksimeissa. Leuat 4-2 meikäläiseltä, niin se voisi pistää uusiksi. Ja kyllä mä niin kelaan, että kyllä se 5-10 pitäisi pystyä ottaa. 5-10-5. Nyt pitää katsoa, nouseeko enää leuassa yhtään mitään, kun kaikki puhti on käsistä käytetty jo rinnallevetoja tempauksia. Tässä olla jalkaliikkeitä, mutta kyllä ne voi näkeä käsillekin tehdä. Ei tuu. Ei tainnut käydä leuka yli. Piddu. 3. oli jo vähän siinä rajoilla, että menikö yli. Ei kun 50 mä haluan ottaa. Ei ole muuten mitään järkeä. Niin tulis, mut kun se on mun vanha siellä, niin silleen väli. Onko se 4-2 vai 4-5? Painonnostos merkkaa jokainen kilo, mut näissä se nyt on vähän. Vaan tasaluvut lasketaan. Tässä tarkoituksessa päästä tänne. Ai tuu. No, tämä on nyt tänään ollut tämmönen epäonnistumisten päivä, niin parempi jatkaa siellä teemalla. Kokeillaan vähän sotilaspenaa, eli oma kehon paino ja max toistot. Entinen max 23, joten se pitäisi pistää paremmaksi. Ei kauas jäänyt, mutta ei ollut kovin lähelläkään, että olisi tullut enää 14. Niin se on totta, että se on, kun ei ole enää kropas mitään, niin ei jaksa niin kuin painaa niitä vikoja toistoa yhtä samalla tavalla. Okei, uusi yritys leuoista vielä. 4-5, pakko tyytyä siihen, kun 50 ei tullut. Kaikki ylimääräinen paino pois. Mä oikein tiedä, kumpi mulla olisi parempi tyyli vetää. Yes.
3. Mennään. 4. Viime jakso. Erä loppuun asti. Peräkes! Tuli. Mä en tiedä mitä tuommoista nytkytystä ns. Virallisesti hyväksytäänkö sitä, mutta se oli nyt tämmönen. No, nää olikin tänään salimaksimeja. Eli en tiedä, olisiko mennyt mun painonnostot kakisois läpi. Että tuliko pumppausta. Tempauksessa mä luulen, että ei, se meni aika kevyesti se 105. Ne on ne pienet tilot. Semmoset oli päivä nostokokeilut tänään. Tempuminen jätti vähän toivomisen varaa. Työntö oli ihan ok, aika vaikeeta sekin oli, mutta tuli sentään uusi ennätys sieltä, vaikkakin 1 kilolla. Mutta toivottavasti oli ainakin viihdyttävä video ja kiitos, että tulitte katsomaan. Me nähdään taas sitten seuraavalla viikolla.